Tiedättekö te, mitä tarkoittaa semmonen kirjoittajan ohje kuin näytä, älä kerro? Se on semmonen tyyli, jossa myös henkilöiden sisäistä maailmaa valotetaan toiminnan ja dialogin kautta, eikä niinkään siten, että ikään kuin kaikki tietävä kertoo ja sanoisi, että mitä joku nyt ajattelee tai mitä se tuntee. Ne kaikki tulee esille sen kerronnan kautta. Esimerkiksi tälleen. Joan puri hampaansa yhteen niin kovaa, että näkö alkoi sumeta. Miten sinusta tuli tuollainen, hän sihahti. Silloin kun mä kirjoitin Tyhjää maata, mä luin Cormac McCarthyn kirjaa No Country for Old Men. Ja se on kirjoitettu tähän näytä, älä kerro tyyliin. Siinä ei ole mitään ylimääräistä, siinä vaan tapahtuu ja siinä puhutaan. Ja joku tekee jotain tai sanoo jotain. No, se on kirjoitettu alun perin leffakäsikirjoitukseksi ja siitä on aika suoraan mudattu se romaani. Eli se avaa aika paljon siitä, minkä takia se tyyli on just semmonen. Mutta mä tykkäsin siitä tosi paljon ja mä ajattelin, että se sopii tuohon Tyhjän maan karuun maailmaan ja niihin karuihin hahmoihin. Editointivaiheessa kuitenkin tuli eteen, että on ehkä hyvä avata jollain lailla myös joidenkin hahmojen ajatuksia, joidenkin tunteita. Kaikki niistä hahmoista ei tietenkään ole myöskään ihan kauhean karuja, siellä on monenlaisia hahmoja tuossa kirjassa. Ja niiden karujenkin tunteita ja ajatuksia on ehkä hyvä jollain lailla avata. Eli editoinnin aikana mä pikkusen tulin takaisin silleen, että mä näin aivan dogmaattisesti toteuttanut tätä ohjetta. Näytä, älä kerro on edelleen hyvä ohje ja se on vahvasti läsnä tuossa mun tekstissä. Mutta kuten sanottu, siellä myös avataan tunteita, siellä kerrotaan joissain tilanteissa, mitä joku ajattelee silloin, kun se on paikallaan. Sitten kun oot itse lukenut, niin voit sanoa, vaikka lähettää palautetta ja kertoa, että miten mieltä olit, toimiko se sun mielestä.